Kaupunkiradio. Aloitetaan, elikkäs lempinimesi. Henkka. Niitä on monia. Ehkä Henkka on se niin kuin vähiten vinoileva. Mitä harrastat? Harrastan. Oluita on mun vastaukseni. Okei. Erikoisoluita ja vähän vähemmän erikoisempiakin. Mikä on suosikki TV-sarjasi? No tällä hetkellä mä katsoin nyt sen HBOlta tulleen Jinx-dokkarisarjan, joka loppui just viime viikolla, joka oli kyllä oikeasti niin kuin, mielenkiintoisinta TVtä, mitä mä oon hetkeen nähnyt. Se oli, suosittelen ehdottomasti, kannattaa tsiikata. Mikä on paras biisi juuri nyt? No, tää on paha. Mä en oo tänään kuunnellut yhtään musiikkia vielä, niin mulla ei oo tällä hetkellä mitään niin kuin, silleen päässä, koska se paras biisihän vaihtuu koko ajan. Ehkä se oli toi Music Sounds Better With You, koska se oli nyt ensimmäinen kappale, minkä mä kuulin äsken. Herkkuruokasi? Siis se on niinkin yksinkertainen kuin pasta bolognese. Se on vaan parasta, jos se on hyvin tehty. Entäpä mikäs on sun lempiväri? Kai se musta on, koska en mä oikein tälläkään hetkellä hirveästi muuta kuin mustaa ole täällä. Kyllä vain. Entäpä lempituoksu? Lempituoksu? No ai. Tää on vaikea. Sitä huomaa, että ehkä sitä olen niin kuin tuoksun kautta elämää hahmottava, koska mulle ei heti tuu mitään. Kai se on joku ruoa. Sipuli, kun mä just puhuin jonkun friendin kanssa siitä, että sipuli kun se paistuu pannulla, niin se on niin kuin täydellinen tuoksu, mutta sit sipuli maku ei oo. Se ei niinku tavallaan se niinku tuoksu ja maku ei oo samassa balanssissa. Se herättää ruokahalua, mutta sit se on vähän niinku silleen let down, sit kun sitä pääsee itse syömään. Mut joo, paistuva sipuli. Okei. No paperi tee, mikäs on sun lempitäyte? Täyte? Niinku missä? Täyte? Elämässä. No. Siis niinku pumpuli. Vai niinku sekä täytettä vai niinku... Sä voit itse määritellä, mikä se täyte sulle on. Täyte. No jos mä ajattelin, että lempitäyte elämässä on varmaan musiikki. Lempitäyte, jos puhutaan ruuasta, vai sitä hampurilaisesta vai mitä on vaikea. No vaikka voi olla hampurilainenkin. Hampurilaisen lempitäyte? No se on pihvi. Mutta mä sanon tämän pumpuli. Se on hyvä, jos elämässä on vähän pumpulia, niin eikö silloin kaikki tuntuu kyllä vähän niin kuin tiedät, softimmalta. Entä lempidinosaurus? No, mä itse asiassa olin nuorena hyvin suuri dinosaurus-fanaatikko. Niin kyllähän se nyt toi Tyrannosaurus Rex oli dinosauruksista kaikista kovin. Joo, se helppo vastaus, mutta siis mulla oli Tyrannosaurus Rex lakanat, kun mä olin skidi. Ne nice. Kovat. Mikäs oli sun toiveammatti lapsena? Ihan lapsena mä en oikein muista. Olisiko se sit ollut joku rosvo tai poliisi? En mä kyllä ehkä poliisi koskaan halunnut olla. En mä tiedä. Ehkä se oli aika nuoresta asti, se on ollut muusikko. Jossain vaiheessa mä halusin olla elokuvaohjaaja ja jotain tällaisia. Aika luovia kumminkin ne on sit siinä vaiheessa, kun on oikeasti jotain hiffannut. Entäpä lempiaine koulussa? Varmaan äidinkieli. Pääsi kirjoittamaan ja ehkä jopa puhumaan jostain asiasta. Tietenkin musiikki oli kivaa ja joku kuvaamataito, mutta kyllä mä sanon sen äidinkieli. Ja inhokki sitten? Matematiikka. Se tuli nopeasti. Joo, se ei ole ihan mun vahvoja lajeja. Millainen supersankari sä olisit? Mulla on ollut joskus tällainen kavereiden kanssa kuin maailman nopein mies kaikessa mies. Ja mä en haluaisi kyllä olla se, koska sen elämä olisi varmaan hirveän traagista. Tai sit mä voisin olla myös allergiamies. Se antaisi allergioita kaikille koko ajan. Sehän olisi mukava. Niin, se tai maailman nopein mies kaikessa mies. Okei, mahtavaa. Mikä sulla on ollut parasta tällä viikolla? Nyt mennään keskiviikossa, mutta
Tällä viikolla. Se oli se, kun mulla on ollut hirveän kiireinen jo tää alkuviikko. Mä eilen pääsin loppuillasta käymään friendin kanssa bisselle ja join hyviä oluita muutaman, jotka nyt tuntuvat hieman tässä tänään, mutta se on sen arvoista. Mitä sä haluaisit oppia? Mä haluaisin oppia ymmärtämään jotain, miten joku universumi toimii. Miten evoluutio toimii. Mä mietin sitä yksi päivä. Mä en ymmärrä sitä ollenkaan. Se olisi hienoa, jos se pystyisi jotenkin silleen hyvin yksinkertaisesti selittämään lausella 2 ja tuntemaan sellaisen jonkun niin kuin varmuuden siitä, että miksi me ollaan sellaisia, millaisia me ollaan nyt. Kenet sä haluaisit tavata, jos saisit valita? Ihan kenet vaan. Elävän tai kuolleen? Kyllä. Pitääkö se todistetusti olla kumminkin joku oikea ihminen? Saa olla ihan mielikuvitushahmokin. Että... Mielikuvitushahmo? Mulle ensimmäisen tuli mieleen He-Manin orko, mutta mä en tiedä miksi mä sen haluaisin tavata. Se vaan tuli mulle ensimmäisen mieleen. Kyllä varmaan olisi siistiä tavata joku Jeesus ja olla silleen, että hei okei, sä oot se jäbä, mistä paljon ollut puhetta. Se olisi ollut ihan jees. So what's all about with you, Jesus? Sitten, miten jatkaisit? Maailma olisi parempi paikka, jos... Maailma olisi parempi paikka, jos Kalliossa olisi hyvä hampurilaisravintola. Entäs sitten, olet nopea? Olen nopea. Tekemään jotakin jossakin... Niin, tää liittyy tähän nopein mies kaikessa mies. Supersankari. Olen nopea unohtamaan asioita. Entä sitten parasta märkää on? Parasta märkää on. Mä en tällaisen vihjailuun lähde, niin sanon, että parasta märkää on olut tai viini. Kiitoksia paljon tästä ystäväkirja haastattelusta. Kiitos. Ja sitten seuraavaksi vähän lisää ja kuunnellaan seuraavaksi sitten paperiteetä, mutta laitetaan Snoop Doggia tähän. Tää oli oikein hyvä miksi. No niin, hyvä. Nopeet märät.